Eikä. Tää on aivan mahtavaa. Eilen ajeltiin ihan yöstä tänne Norjan puolelle Kilpisjärven ohi ja nyt aukeaa ensimmäiset maisemat. Voi mahoton. Aivan paras. Ja on kyllä mukava, että tämä aurinko näin paistelee. Onneksi mullakin on varmaan tarpeeksi aurinkonosta, ettei kärryitä tuossa matkalla. Lähdetään yrittämään tonne Lossujärven autiotuvalle yöksi. No niin. Let's go. No niin, ensimmäistä noustakin selvittiin, vaikka oli vähän alakukankeutta, tai ehkä pitäisi sanoa liukkautta noiden Jannen suksien kanssa, mutta pykälää enemmän pitoo voijetta, niin sillähän se hoituu. Erittäinkin lepposta nyt hiilee. No niin, siinä on Lossujärven tupa. No niin, siellä olikin pykälää lämpimämpi tunnelma. Yhtä vaille 10 puolalaista vaeltajaa tuolla 6 hengen Lossujärven tuvassa, että kyllä me tajetaan turvata telttaan tänä yönäkin. Kova tuuli. Hello guys! Yeah, hi! How are you? We're fine! Would you like some tea? Saatiin puolalaisilta teetä tän kotiin kuljetuksena telttaa ihan kysymäti.
Vähän se harmittaa tällä hetkellä, koska mehän tultiin tänne hakemaan rautua. Mutta eiköhän tuossa aamulla Puolan pojat kävi lainaamassa meidän kairaa, että hakevat vettä tuosta järvestä. Ja nehän täräytti sen suoraan kiveen heti, että tää on aika hyödytön tää kaira tällä hetkellä. Kovastihan ne pojat koitti tosiaan tuossa päivän ajan niin asiaa paikata ja korjata tätä terää, mutta ei on tämä sen verran salatiedettä tää kairan terotus, että ei se täällä erää maa-olosuhteessa meillä onnistu. Taisi pilikihaaveet vähän niinkö kariutua nyt. Huomenta. Kuunnelkaapa tätä. Oli melko tuulinen yö. Teltassa nukuttiin tuolla. Ja aamulla herättiin ja katsottiin, että no ei, pääseekö tästä taaskaan mihinkään liikenteeseen. Menin tuonne tuppaan, siellä hengailtiin puolalaisten kanssa. Ja sitten yhtäkkiä tämä. Ei missään mitään, siis kaikki tuuli laantui ja aivan mahtavaa. Siis ei muualla oo tämmöstä. On kyllä hienoa. No, joko täällä ollaan täällä Pitsusjärven tuvalla? No, ei me olla. Yritettiin äsken lähteä liikkeelle, mutta alkoi uusi puhuri. Ja nyt sitten odotellaan, että joko sää selkeäisi. Puolalaiset ehti lähteä tuonne myrskyyn. Mutta sieltä ne on tulossa takaisin, näkyy ikkunasta. No niin, se tästä vapaudesta. Aletaanpa tehdä tilaa taas. Hyvä, että puolalaisetkin harjoittelee teltan pystytystä tuolla kelissä. Joo, nyt alkoi tuiskuttaa aika kovasti. Mietitäänpä vielä. Mietitään. Mä en mitään mieti. Mietin pääni sisään. Siellä se miettiminen yleensä tapahtuu. Toivottavasti. Ei se kyllä mulla aina tapahdu. Missä se tapahtuu? Kun ei se oikein tapahdu. Mikko otti minulta rinkku. Ei oikein nää sukset luista kyllä yhtään. Tai oikeastaan ne luisti liikaakin, mutta sitten laitettiin vähän pitoa ja vettä, niin nyt ei luisti sitten enää yhtään. On melko rankka. Jospa me selvitään. Tervetuloa Urtas-hotellille. Meillä on täällä tarjolla tämmösiä 2 petipaikan huoneita ja lämmityksestä huolehtii vanha kunnon Juudas. Ja sitten kun laittaa kameran rinkkaa, karttalaukunkin laittaa rinkkaa, pysyy vaan ihan Mikon vieressä, ettei eksy. Sitten mä veikkaan, että saa ton rinkan niin paljon paremmin selkään, että mä pystyn hiihtämään sen kanssa. Kyllä kannatti lähteä tänään vielä liikkeelle. Noilla viimeisillä muokkauksilla niin mullakin tämä hiihto nyt rupeaa jo sujumaan ja sain tavarat Mikoltakin takaisin. Keli on oikeasti aika mainio verrattuna siihen, mitä me on muutamana päivänä jouduttu kokemaan. Joo, siis tää on todella nautinnollista hiihtää. Mä kyllä tykkään. Keskellä ei mitään, ihan pimeydessä. Täällä ei ketään muita. Tietysti GPS on se laite, mikä tämä mahdollistaa, mutta on hienoa.
Katsopa mitä tuolla oli. Joku on jättänyt tänne kairan. Tää ilmeisesti vaikuttaa siltä, että jätetty sitä varten, että saa tehdä vesiavantoa. Mutta tämä näyttää kyllä siltä, että kun meidän se oma kaira on pilalla, tässä on meidän viimeinen oljenkorsi oikeasti, että päästäis Piliikille. Illalla syö muuten rautua. Parempi tulla rautuna. Ois. Voi sanoa, että täällä on jäätä. Se on läpi. En kyllä uskon ihan koko ajan, että päästään oikeesti Pilikkiin. Kala! Kala! Nyt on iso! Nyt on iso! Kattokaa tätä! Rautu! Rautu! Kattokaa mikä kala! Mikä kala! Tänä iltana syön punalihasta! Me oltiin oikeasti luovuttu jo toivosta, että me ei ikinä päästä täällä Pilikille, ei ikinä saa mitään. Ei päästä mihinkään, kun keli on huono. Mutta nyt meillä on rautua! Nyt tulee! Yes. Mikä kala? Oho. Oli paremman tuntuisen kokoinen, mutta irtosi. Paremman tuntuisen kokoinen. Opi puhumaan. Yes! No nyt on paremman kokoinen. Ei ollutkaan, se ei vaan eri kohdasta. Tämä meni mahasta läpi. Joo, näyttää Pitsusjärvellä olevan kalantuloa semmoista, että ahkiolla kuskataan saalis takas tuvalle. Sinä, joka oot tänne Pitsusjärven tuvalle kairan jättänyt. Kiitoksia ihan miljoonasti. Me lainattiin sitä tuossa ja nyt tosiaan oltiin menetetty jo toivoa, että ei me päästä rautua tällä reissulla syömään. Tässä sitä nyt on. Aivan mahtavaa. Tästä ei kalaa parane, paitsi tuon suolapulan. No, laitapa lisää. Ei paljon ruodot haittaa, on niin hyvää. Suoraan järvestä pannuun. Tehdäänpä Mikko niin, että korkataan. Nyt lähtee. Nyt lähtee. Tämä ei Saatu kunnia. pullo sulaksi.
Sitä raudun. Otaappa isomman kalan saa Ai siitä. minä, voi että. Ai että. Tuolla on nyt takana Suomen komein vesiputos, Pitsusköngäs. Se on vaan tällä hetkellä täysin jäässä. Ja sit tuossa on jonkun verran lumilippaa, niin ei uskalla mennä kovin paljon lähemmäs, jos se sortuu ja tippuu sitten itse tonne rotkoon. Joo, pakko kyllä kommentoida näitä mun suksia. Saatiin ne vihdoin sellaiseen kuntoon, että hiihtäminen on jopa kivaa. Yllätti ihan täysi. Tää keli on ihan mielettömän upea. Näkyvyys on tosi hyvä ja täällä on lämmintä eikä juuri edes tuule. Ja sitten tuolla näkyy tuo Saivaara eli Mount Kekkonenkin, niin mikäs tässä on hiihellessä? Tulunkaa itekin. Nyt on hiihetty tuolta Tuiverruksen keskeltä takaisin tänne Urtas-hotellille. Etsitään täältä vähän viisautta taas, koska tässä tuvassa asuu Käsivarren erämaan suurin tietäjä, Urtaksen Ankka. Kohta jo pitäis tulla. Siellä se tupa viimein on. Päästään pois tästä tuulesta ja syömään. Viimeinen aamu täällä erämaassa. Sitten se pisti meille oikeasti vielä kaikkein kommeimman kelin, mitä on tähän mennessä ollut. Aivan huikea hienon näköistä. Kyllä kelepaa lähteä lipsuttelemaan alas tuonne takaisin autolle. Tää on kiva ja ansui. Vähän meinaa karata tämä kenttä. Muun muassa tässä ensimmäisenä löytyy tämä hätävaralumi. Ihan siltä varalta, että jos täällä Lapissa ei ole riittävästi. Siis onhan tää ehkä niinku maailman hienointa tai jotakin.